Tänne yökkömökkiin on jotenkin niin helppo juuttua ja miettiä, että mitä kaikkea nämä seinät täällä voiskaan meille kertoa. Mutta onneksi me tiedetään aika paljon tästä elämästä täällä Kyllikin päiväkirjojen perusteella. Ja ajattelinkin lukea teille tässä pienen katkelman Kyllikin päiväkirjoista. Tai itse asiassa tämä on Kyllikin äidin kirje Kyllikille, eli äiti Maijan kirje Kyllikille tältä päivältä. Ja Kyllikki itse ei ollut 11.7.43 täällä, vaan hän oli Juntusrannassa Suomussalmella keskuslottana. Ja Juntusranta jää suurin piirtein Oulun korkeudelle tuonne itärajalle. Ja näin äiti kirjoitti Kyllikille. Olin kirkossa tänään. Onnittelin lähtiessä eteisessä Ruustiinaa, kun on Ellinpäivä. Eli Ruustiina oli Elli Merivirta, rovasti Merivirran, Matti Merivirran rouva. Hän sanoi, että pappilaan on tultava tänä iltana. Alma kävi jo tänä aamuna jalan syten kutsumassa. Sanoin, ettei sitä pappilaan tulla, kun ei sieltäkään käydä. Eivät käyneet ullanpäivillä, vaikka 5 päivänä olivat hankinneet lähtöä. Ruustina sanoi, ettei saa olla ylpiä. Minä, aivan niin kuin pappilaiset. Ruustina, no mene häppiimään kottiis. Kielin Almalle samassa tämän, niin Alma sanoi, sehän sinulle pitkiin. Vielä Ruustina rapuilla tapasi uudestaan ja sanoi, muistatkos läksysi? Sanoin, kielin jo Almalle. Nyt on aikaa mennä hurahtanut. Et usko millainen audienssi on ollut tällä välillä, kun aloin tämän kirjeen. Pekka Immonen tuli siinä 2 maissa. Juuri kun hän alkoi lähteä 4 jälkeen, tuli Kirsti ja Kauko kysymään, milloin he saavat tulla kylään meille. Heille oli annettu kova komento, ettei saa viipyä, vaan pitää joutua päivälliselle. Sain kuitenkin korvikkeen tarjonneeksi. Sitten tuli Iida Juvonen hakemaan separaattoriaan pois. Eli melko vilkasta oli. Ja Alapappilahan paloi silloin pommituksessa 41, samoin kuin Paajasten kotitalo. Ja Lukkarilla otettiin sitten virkataloksi, eli nykyinen Sointula, niin oli sitten Korvikepappila. Ja rovasti Matti Merivirta oli täällä vuoteen 1944 saakka. Ja kysymys sitten teille.